Hyvää iltaa, muruusini, murmenini. Huomenna ensimmäisen kerran Japen rektumin huolto jarrukuntoon. Eli jarruneistettä vaan tarvitaan. Joo. Eli hyvin menee. Vielä kyllä se jarruttaa ja sen takia enää, kun ei enää jarruta, niin mä ennalta ehkä sen tilanteen, niin saapi jarrun estettä tuota coverantepolilta. Joo. Tuossa se tänne tuli auksjohto, mitä mä odottaa tilaisin viikonloppuna ja nyt se tuli. Kun se joutuu ensi viikolla en tilaa mitään, kun ei ole rahaa. Joo, on vielä penkin päälliset ja sitten kangasmatot. Mun ajattelin maton, että tilataan ne kangasmatot, niin ne vedän tuohon ja sitten vaan vakuutus. Nyt on vakuutus tullut jo. Volksamilta. Meidän asiakkaat kaipaa jatkuvasti uutta inspiraation ruoanlaittoa. Siksi mä lähdin etsimään uusia ideoita. Joo, tässä on mehku. Joo, hyvä kun muistutti. Tuotte kohta antapuusta myön päivän. Siellä grillilaitettiin. Tämän päivän osat haluu vettä ja juppusin paljon mitta olemaan ulkona tekee tehdä. Antibiootin kävin tänään hakemassa ja niitä syöden. Mitenkäs teidän päivä on mennyt? Joo. Mutta minä toivotan kaikille hyvää illan jatkoa ja vielä yksi video tullut ennen kuin aloin nukkumaan. Moikka!